Eihän sitä koskaan tiiä. Musta kuin mikä, vaahto on kaunis. Vähän jännittää itse asiassa, vähän jännittää. Tervetuloa jälleen. Maistan kaikki panimot videosarjan pariin. Tällä kertaa mennään Tuusulaa, meillä on maku ja kurjat 18 eri bissää. Nämä kaikki oluet on tosiaan saatu panimot lahjaksi, eli en ole laittanut pennin latiakaan näihin. Makun somepöhisiä Juho toi näitä mulle yksi kerrallaan aina uutuuksia, ja nyt mä sanoin, että tässä pistään poikki, nyt mä juon nää. Arvostelen kaikki oluet ykkösestä neloseen, ja tosiaan onkin saanut jo vähän kommenttia, kun olen joskus antanut kriittisiä kommentteja joistain oluista, niin nämä on tosiaan vaan mun maun mukaan. Jos tää tulee oluttyyliä, mistä mä en yhtään tykkää, niin todennäköisesti mä en myöskään tykkää siitä oluesta. Tää on huumoripainotteinen video, ei saa ottaa liian vakavasti. Tällä kertaa mulla ei ole mitään jännempää järjestystä näissä. Mulla on iso vihanneslaatikko jääkaapissa, mistä mä aina vaan otan kaksi olutta, tuun tähän ja juon ne. Ja tällä kertaa, aina kun mä saan panimolta myös jotain muuta lahjuskrääsää, niin se on käytössä. Tällä kertaa meillä on upea makulasi. Tästä on hyvä ottaa pikku huikkia. Ennakkokäsitys makusta on silleen selkeä, mutta ehkä vaikea. Jotenkin mulla on siis semmoinen mielikuva, että ne tekee tosi puhasta, mutta ei silleen super jännittävää. Brändäys on mun mielestä niillä tosi hyvin kohillaan, hintataso on tosi edullinen, saatavuus on tosi hyvä. Kyllä ne ollut tyylitkin, siellä on kuitenkin neipaa, mutta enemmän mä tunnen sen enemmänkin semmosena West Coast IPAn tekijänä. Valikoimista sieltä löytyy lähinnä lageripilssiä, sitten on muutama apa, sitten on tosi monta ipaa, sitten on kolme stauttia, sitten on vehnää, ja that's it. Eli ollaan kyllä keskitytty aika tiukasti tiettyihin oluttyyleihin, eikä sit kamaasti seikkailla ympäriinsä. Toisin kuin esimerkiksi Salamalla oli tosi laajasti erilaisia oluttyylejä, niin maku on aika tiukasti ja sitten on vaan monta eri varianttia. Makuhan on sinänsä ollut jo suomalaisen IPAn edelläkävijä, ne on tehnyt jo todella pitkään sitä niiden perus IPAa, sen nimen IPA. 7,3% todella vahva ja nimenomaan katkera West Coast, niin se on ollut varmaan yksi ne myydympi tuotteita jo, onko se reilusti yli 5 vuotta vai mitä se on. Ja kiva päästä pitkästä aikaa maistamaan se ja paljon muuta makua. Katsotaan kolahtaako ne tämmöiseen neipaboihin vai mennäänkö me vähän liian old school meiningis. Onneksi mulle maistuu myös hyvä katkera IPA. Sinänsä tää on jännä, koska mä en tosiaan juonut makua pitkään aikaan kunnolla. Nyt kerralla kaikki, niin mä en oikeesti tiedä mitä odottaa. Uskon kuitenkin, että mitään kauhean virhemakuisia oluittuu, että kyllä maku osaa hommansa sinänsä. Mutta muuten vähän jännittää. Katsotaan. Ruvetaan juomaan. Arvonnan voitti. Ensimmäinen olue, päivän tasaaja IPA. Näissä kerrotaan oluesta täällä tölkissä myös, mutta ei kauheasti. Täällä sanotaan mehukkaat hedelmät. Muuta tää on vaan tämmöstä auringon kiivettyä seniittiin purjehtien otsapisaroon ja unelmat siirtyvät ekvaattoria pitkin länteen. Kaunista runoilua. Ei siinä mitään, mutta ei hirveästi kerro oluesta. Mutta katsokaa, sehän on heisi. Ihanaa, ensimmäiseksi tullut heisi. 6,2-pinnanen tosiaan, yksi huikka, kaikki tätä säännöt. Nimenomaan ylikypsää hedelmää. Tosi vedettävä. Mä veikkaan, että tää tulee ehkä toistua tänään tosi usein. Tosi vedettävä. Katkero on tämmönen mandariini, tosi mandariininen. Vähän ylikypsä. Tuoksu on vähän jopa epämiellyttävä, sanotaanko näin. Pieni raikkaus puuttuu. On tää hyvää, siis just tämmönen mandariini, vähän melooni. Antapista on New England Pale Ale. 6,2-pinnanen, joka vahva pale ale. Mut ymmärrän, joo. Joo, miksei. Eli New Englandilla aloiteltiin vahingossa. Aika karu katkero kertyy kyllä tuolla New Englandiksi. Miten sitä nyt sit arvioisi? On tää hyvää, on tää tuoretta, mut ei mikään huippu. Että kaipaisin vähän enemmän sitä humalan intensiteettiä ja semmoista paksuutta. Paksuutta tässä nyt ei juurikaan ole, että vähänkin on kevyempi runko. Annetaan semmonen pätevä 2,5/4. Sitten mennäänkin Amerikan maailmaan, mut vähän eri tavalla kuin yleensä, eli Amerikan lager. Käsittääkseni kyseessä on siis amerikkalaisilla humalilla humaloitu lager. Samea. Vähän meripihkan värinen, ei todellakaan meidän kirkas laager, jotenka olisiko tässä sitten enemmänkin sitä humalaa, mutta kuitenkin laager. Mielenkiintoista. Tää on gluteeniton, tuo äskeinen ei ollut, mutta näissä on tosi hyvin merkitty ja tosi monet makut on nykyään gluteenittomia. On vegaaninen ja infografiikka kohdillaan näissä tölkeissä. Testataan hyöky Amerikan laager, 5,1%. Tuoksuu laagerilta. Tosi pehmonen. Ei oo kyllä katkeroa jo yhtään. Nimenomaan tämmönen, jos jotenkin itse tykkään, että on vähän katkeroa. Hetkinen. Katsotaan nyt vielä. Joo, ei. Puhdas kuin mikä.
hyvän makunen, siis silleen vähän on hedelmäisesti joo, mutta ei ole kyllä yhtään katkeroa. Tosi helppo dokaa tosi monta, mutta silti on normilaageria verrattuna huomattavasti paljon enemmän makua. Maku. Pienen purun kuitenkin. Okei, tää on laageri, niin tässä ei kuulu olla se, mutta edelleenkin mennään sille, mistä mä tykkään, jotenka pieni puru kaivattaisi sinne ehdottomasti, että se olisi mun makuun vielä parempi. Mutta onneksi meillä on pilssejä tulossa. Mä vähän pelottaa, että onko tämä makun teema, että kaikki on silleen jees, teknisesti puhas, jees, ei ihan mun juttu, 2,5-4, mutta eiköhän me löydetä muutakin tuolta. Sen verran pakko sanoa arvonnasta, että nyt kolmanneksi mä nostin sieltä Imperiasta otin, niin säilytetään ne kuitenkin vähän myöhemmäksi, mutta muuten ihan saa mikä tulee, niin juodaan vaan. Savuvehnä. Vähän harvinaisempi olut tyyli ainakin Suomessa. Ihan rakkaussuhde savuoluisiin. Tämä on pääsääntöisesti mulla on kyllä rakkaussuhde savuoluisiin, mutta vehnäolusiin ei oikeastaan. On tosi harvoin vehniä, mitä mä oikeasti mielellään joisin. Ja makuun oli useampi, joten testataan. Oh, se on niin savuinen, mutta toi savu itsessään on ihana. Mä niin tykkään savusta, mutta katsotaan miten toi vehnä. 5,2%, yksi huikka, kaikki teitä säännöt. Tosi pehmeä. Ja siis pehmeys, joo, siellä on se banaanisuus. Mutta se on silleen pehmeällä tavalla. Se ei ole liian hyökkäävä. Toi savu on tuoksus tosi vahva, mutta ei sit maussa. Se on siellä ehdottomasti. Nyt se maistuu vehnäalueelle. Ja en ikinä jois uudestaan. Ihan kiva jees joo, jos tykkäät vehnästä ja savusta. 2/4. Sitten ollaan kostean ääressä. Kosteapa. Onko tässä joku sanaleikki, mitä mä en tajuu? Kosteapa. Tässä on kalastajia tässä etiketissä. Gluteenit on jälleen kerran. American Pale Ale. Ei muuta tietoa. 4,5-pinnanen. Samea. Aika lailla samanvärisiä. Nää tälleen niinku punertavia, keltaisia. Just silleen taittaa pihkaan. Vaahto tää on ollut aina ihan täydellinen. Ei mitään ongelmaa. Teknisesti tosi hyvä teko. Mut minkälainen apa tää on? Apasta odotan aina jonkun verran katkeruutta ja semmoista krispiyttä. Yksi huikka. Vähän jää loppumaku makeeksi. Pieni katkero. Ei oikeastaan. Tosi pieni. Crispy katkero. Ei oikeastaan. Tosi mieto. Vähän makee. Joo, humalaa on siellä crispy humala. Tämä ei vaan anna mulle niinku mitään tää kyseinen olut. Apasta mä toivoisin crispyyttä. Suutuntumaa tässä on kyllä. Et ei ole mitenkään ohuen tuntunen suussa, vaan on täyteläinen. Mutta 2/4. Joisin monta terassilla tyytyväisenä, mutta en mä kyllä kaupasta ostaisi. Nyt katsotaan horisonttiin. Täällä on myös kaunis pieni rakkauskirjeen poikanen. Pöhisijälle. Horisontti Pils. 4,9%. Raikas Pils. Gluteeniton jälleen kerran. Täällä puhutaan höyryvetureista ja savituopeista. Tai no, siitä kun savutuoppi vaihtui kirkkaaseen ollut lasiin. Ja nyt, katsokaa tätä väriä. Se on kirkas. Ei ihan täysin kirkas, mutta siis on kirkas. Ei ole ihan läpinäky, mutta kaunis ollut. Onko tämä nyt se pils, mitä minä kaipasin? Yksi huikka. Tässä on niinku humalaa enemmän, mutta se ei tule katkerona. Omasta viljaisuutta on vähän tosi hyvä bisse, mutta ei mikään crispein pils. Kyllä tämä niinku näistä toistaiseksi juoduista on mun suosikki. 3/4. Hyvä pils. Vähän vaan jää makeeksi. Crispiä vähän päälle. Kattauksen tuorein olut. Sain tämän käsiini eilen. Kiitos Juho. Double IPA. 9-pinnanen. Nyt on mielenkiintoista, koska odotan kunnon West Coast mättöä. Antapissa sanoo vahvasti katkerohumaloitu. Ja katsokaa väriä. Se on kuin nuo ensimmäiset, mutta kirkkaampi. Näyttää siis vanhan koulukunnan IPAlta ja pitäisi olla hyvin katkera. Katsotaan, onko se crispy vai onko se jotain muuta. Yksi huikka. Tuoksu oli tosi dänkki. Muistan, kävin Sörkän ruusussa. Tilasin hanasta tämän, niin kaato suoraan 0,5 litraa, kun en ollut tajunnut, että normaali baareissahan saa tosi ison oluen, kun pyytää vain oluen, mutta se oli tätä liikaa. Tää on tosi katkera. Mä tykkään kyllä katkerista West Coast IPOista, mutta tää on vähän semmonen makeen maltaisen suuntaan. Mä tykkään, että ne on ehkä semmosia vähän raikkaamman makuisia. Onhan tää. Mallasrunko löytyy tukevasti. Tää on sitä, mitä olut oli. Ja varmasti tosi moni tykkää tämmöisestä. Tää ei ehkä ole vaan ihan mun juttu, että en mä niinku mielellään tämmöstä jois. 9-pinnanen olut on kuitenkin tosi vahva. Jotta mä haluaisin juoda tän verran sitä, niin sen pitäisi antaa mulle jotain tosi iloisia hyviä makuja, kuten just neipojen tämmöiset mango, passion, meloni, vibat, niin ne on semmosia miellyttäviä, mutta tämmönen vähän pihkaisuus, savune, mäntysyys,
ja sitten toi vahva katkero, niin se mulla vaan vie juotavuutta pois. Ja se on tätä nykyajan pelleillä, kun oli uponnut tähän suoraan. Mutta eihän tässä siis, tähän on varmasti todella puhdas ja hyvä tyylisuuntansa edustaja, että tavallaan mä voisin ottaa 1/4, tavallaan mä voisin ottaa 4/4 ja molemmat olisi oikein, mutta mä annan tälle nyt 2.5/4. Vaikka sanoin, että Makulla on ihan niin kuin huipputiimi taustalla. Siellä on paljon tyyppejä, jonka mä oon tehnyt töitä aikaisemmin eri mestoilla ja tiimi on kyllä kunnossa ja oluetkin tuntuu olevan kunnossa. Näistä ainakin toistaiseksi huokuu vähän semmoinen suuremmille markkinoille suuntautuminen ja niinhän tämä kannattaakin. Maku on kuitenkin jo vähän keskiverto suomalaista pienpanimoa isompi, tai varmaan aika paljonkin. Tämä on tämmöistä vähän peruskamaa, mutta silti tehty selkeästi hyvistä raaka-aineista ja sille kunnolla. Aidosti, puhtaasti. Niin, mikäs siinä? Pääsky, apa. Antarktis lukee, että variant of mosaic apa. En tiedä. Tekstissä puhutaan smaragdin vihreistä suistoista ja valkoisista purjeista ja sinimustasta torneista. Mä ymmärrän mitään, mitä tuolla puhutaan, mutta ei sinne väliin. Kirkas, täysin kirkas ja tosiaan apa, 4.5 pinnaa. Tää on hyvän tuoksun, tää on kiva. Yksi suikka. No onko se sitten sitä mosaikkia? Ei ole katkeroa, nimenomaan ainakaan kahden otoksella makuun apat ei ole katkeria. Tää on tosi hyvä, tää on kyllä tosi hyvä. Tää on vähän tämmönen niinku alien lager, mutta silti tässä on paljon hedelmällistä humalaa. Ilman katkeroa, että aromihumala on nimenomaan. Tähän taas vaan semmonen niinku ollut, mitä en tule muistamaan tämän jälkeen, mutta jos saan tän terassilla käteeni, niin juon erittäin mielelläni. Iso tämmönen kiitos. Mä annan tälle 3/4. Olutpuiston vehnä. Mikä on olutpuisto? Täällä on taas hieno tarina ja sanotaan, että tervetuloa olutpuistoon. Mitä ajoa, mistä puhutaan? 5.4%. Tää näyttää vehnäalueet. Tämmönen punertava. Tämä on niinku hefevaisen näköinen, ehkä vähän tummempi. Vehnäoluet, katsotaan. On vehnää. Kertaa vähän rohkeutta. Älä ole 1/4, älä ole 1/4, älä ole 1/4. Jännä karkkisuus tässä. En mä tiedä, onko tämä hyvää kuitenkaan. Se on selkeästi banaaninen hefevaisen ilmeisesti. Joo, ainakin Antarktisissa hefe. Makea, mutta silti tämmönen karkkisen banaaninen. Et jotenkin tässä on joku twisti, joka muuhun uppoo. Puristelle ei varmasti. Vehnäolut tuo nemesikseni ilmeisesti nykyään. 2/4. Chinook, eli Chinook, on humala. Amerikkalainen humala. Varsinkin West Coasteissa usein käytetty. Nyt se on päässyt 5.5-pinnaiseen IPAan. Ilmeisesti single hop humalana. Ajattelin, että tää voisi olla West Coast, mutta väri on ehkä enemmän tommonen, no ei nyt neipakaan, mutta siis täysin samea kuitenkin. Testataan Chinook IPA 5.5-pinnaa. Okei. Katkeroa, hihkaisuutta. Tää on West Coast. Tää on West Coast Pale Ale 5.5-pinnanen. Tää siis IPA. Tää on tosi puhdas ja hyvä. Taas mun mielikuva makusta oli jotenkin niin oikein, ainakin toistaiseksi. Ja kaikki on silleen hyvää ja kamaa. Mut jos mä meen olutbaariin, missä on kaikkea kulhedia ja tujuja ja kaikkea, niin en mä ehkä valitse sitä. Mut sit jos mä teen taas baariin, missä on peruslaageria, jotain Brooklynia ja tämmösiä perus Thornbridgeä ja sit on makuun, niin ehdottomasti mä otan makuun. Se on just semmonen keskivälin tekijä. Ja se on varmaan hyvä markkinaslotti. Tää on tosi hyvä kyllä siis. Tää on yksi mun lemppari toistaiseksi. Mä annan tälle 3/4. Crispy, hyvä, raikas. Kes. Maku Brewing. Kaura Stout. Tää on jotenkin niin epäseksikäs ollut kun vaan voi olla. 4.3% stoutti. No okei, on ees kaura stoutti, mut silti. Pehmeän kevyt olut, tumman paahteinen. Tumma se on ainakin. Vähän tommonen taittaa aika punerta vaan tuolta valon kohdalta, et ei mikään tummin, ei ole mikään Guinness. Kaura stout. Mä voin sanoa nyt ennakkoon. En tuu kauheasti tykkäämään tästä, mut joka olut maistetaan. Yksi huikka, kaikki teitä säännöt. Tosi hyvä. Tosi joo, suklaisuutta tulee maltaasta. Joo, ei lainkaan hassumpi. 2.5/4. Tää on puhas, pyöreä, kiva, pehmonen, totta kai ohut. Voisiko tuleeks viallinen olut? Tai joku ihan sika huippu. Jompikumpi. Mä kaikki semmoista hyvää keskitasoa. Yksi syy muuten, miksi mä teen tämmösiä videoita, on oikeastaan toi suomalaisen panimoteollisuuden tukeminen. Mä haluan mainostaa suomalaisia panimoita, tukea niitä. Pienistä me myydään tällä hetkellä sitä olutta, mitä ihmiset haluu. Niin siellä on ehkä noin 10-15% valikoimasta vaan kotimaista, joka on sinänsä sääli, kun haluaisi tukea kotimaista enemmän ja enemmän. Mutta ihmiset taas haluaa ostaa mahdollisimman älyttömiä ja crazyja oluita. Niin sit siellä on tosi paljon amerikkalaista ja eurooppalaista. Souria ja IPAa ja kaikkea. Niin
niin kuin hulluja oluita, mutta sitten tämmöisen niin kuin perus bissen myyminenkin olisi kivaa, mutta se ei vaan meidän kaltaisessa erikoisliikkeessä kauhean fiksuu. Ja kun me ollaan tehty paljon hyvän tekevistä tapahtumia kotimaisten toimijoiden eduksi, niin tämä on mun mielestä ihan mahtava tapa tavallaan nostaa tietoisuutta panimoista ja niiden oluista. Ja vaikka mä en kaikkia oluita kehukkaa, niin hei, all publicity is good publicity. Ja nyt ei ole makun kohdalla tullut ensimmäistäkään oikeasti pahaa tai muuten epämiellyttävää olutta, jotenkaan hyvä maku. Alppilaakson Helleslager. Mä oon juonut viime aikoina tosi paljon Helleslagereita, jotenka nyt. 5,1 pinnainen, gluteeniton jälleen kerran, on hiilijalanjälki hyvitetty, on vegaaninen. Tää on kiva ja tykättävä paketti. Tässä on Alppien kuvia, täällä on koira. Koira on aina hyvä, mä näytän teille koira. Siinä on pikku wuffe. Ja Helleslager. Katsotaan, olisiko siellä semmoista pikku viljaisuutta ja semmoista lempeää maltaisuutta. Väri on tosi kaunis, vähän vaaleampi. Mun mielestä tää on täysin Hellesin näköinen ja tälleen jälleen kerran vaahto on perfect. Hyvä maku, yksi luikka. Tosi hyvää. En mä tiedä, onko mä sanonut tätä aikaisemmin tällä videolla, mutta tosi puhdas. Ehkä erona niihin mun suosikki Hellesiin on semmoisen pienen niin kuin lisäviljaisuuden nimenomaan puute. Mut onhan tää silti niinku ihan naurettavan hyvää. En sitten pääse mihinkään. Lager, puhdas, vedettävä 3/4. 3/4, se on aika hyvä. Nyt on tullut hetki. Ja se ei ole mikään Auervaaran sanoitus, vaan Auervaaran maisteluhetki on tullut. Ja Auervaarahan on... Se on neipa. Se on neipa. Täällä ei lue, että se on neipa, mutta se on neipa. Tämä on tavallaan yllättävä valinta leivota kaikki oluet silleen sen ison alakategorian alle, että on vaan ipoja ja on vaan apoja näin. Ja sitten jos se on New England, niin ei kerrota sitä, koska kyllä mä veikkaan, että moni kuluttaja nykyään joisi ennemmin. Tai jos se olisi jopa hazy ipa, koska se on semmoinen kevyemmän kuluttajan nykyään jo tunnistettava termi, että hei hazy ipa, se on hyvä juttu. Niin maku, ehkä hazy ipa alakategoria, mä veikkaan, että se voisi myydä ihan hyvin kaupoista. Tämä markkinointitipsi oli ilmainen. Kyllä tässä puhutaan vähän katkerosta, mutta sehän ei ole neipalta pois tietenkin mitenkään. Muuta tietoa en löydä. Antarktisessa siis sanottiin, että mä oon neiva, mutta muuten mulla ei ole tällaista tietoa, koska mistään ei oikein löydy tietoa. Jotain bitsejä tuli tölkistä tänne. Onko ne sitten humala vai hiivaa? Näyttää ehkä hiivalta enemmän. Se on aina vähän harmi, jos tulee bitsejä. Minä voin elää sen läpi, mutta jotkut muut eivät välttämättä. Tässä oli rumi vaahto toistaiseksi, tommonen isokuplainen. Ei silti paha. Ei niin kaunis kuin noissa aikaisemmassa 11 oluessa. Väri on sama ja kaunis, upea. Ja tuoksu on lupaava. Yksi huikka. Utuinen Auervaara, ota minut luoksesi. Et nyt ihan ottanut hyvää puhdasta jälleen kerran. Mutta tää on myös ollut tyyli tämmönen samee ja selkeästi hedelmäinen. Tässä on selkeästi haettu neipaa. Niin on vähän kriittisempi ehkä kuin keskivertokuluttaja. Hapokas raikkaus se löytyy, mutta sitten se kääntyy vähän makeammaksi. Se humala-aromi ei semmosena iske niinkään humalana. Siihen sekoittuu ehkä vähän joku mallas jopa. Tulee mieleen joku hunaja. Tää kaipaisi mun mielestä vaan lisää humalaa, että sais sen crispinessin sieltä ylös. Semmoinen raikas isku sit humalasta tuohon päälle. Tää pohja vaikuttaa hyvältä. Tässä on niinku runkoa ihan kivasti 5.5. Ja pohjaksi tää maku on hyvä, mutta se kaipaa lisää intensiteettiä. Mutta tietenkin humala on kallista ja jos tää on matalaan hintapisteen olut, niin silloinhan se on tavallaan mahdoton yhtälö, mutta vähän se kaipaisi sitä. Mä itse tykkään kuivasta semmosesta niinku tuoreesta raikkaasta hedelmästä enemmän, niin tää taittaa vähän silleen makeen ja ylikypsän puolelle, niin siitä tulee ne pikkumiinukset, mutta edelleenkin jos saa näistä 8 euroa isotuoppi, niin onhan tää nyt hyvää. Hyvä lähtökohta, mutta vielä silleen notch ylemmäs 2/4. Ja nyt on kiinnostavaa, koska mennään länsirannikolle. Pienenä salaisuutena ja pörkkinä, jos kuuntelette tässä vielä tässä kohtaa videota, niin Pien Brewingilta on myös tulossa West Coast IPA. 6-pinnanen West Coast IPA, hyvä vahvuus, gluteeniton. Tästä nyt ei sit kerrota muuta kuin, että katkera ja sitruksinen. Humalia ei esimerkiksi kerrota missään tai hiivoja tai mitään. Hyvä kun kerrotaan, jos ollut tyyli. Et mä tykkään, kun täällä on tekstiä, mutta itse tykkäisin, jos se ollut tyyli edes avattaisi ehkä vähän enemmän kuin että se on vaan ipa, koska ipojakin on tosi erilaisia. Nyt pitää vähän niin kuin katsoa sieltä, että jos täällä mainitaan katkera, niin sit se on varmaan West Coast, mutta muuten se on ehkä jotain muuta. Amerikan länsirannikko West Coast ipa 6-pinnanen, väri on täydellinen. Tää on edelleenkin taittaa vähän meripihkaan, eli vähän perinteitä kunnioittava, mikä ei ole yhtään huono asia, mutta aivan kirkas, siis herra jumala. Ja vaahto. Tää vaahto. Hyvä vaahto tekee oluesta vaan niin kauniin ja paremman makuisen. Tää kiinnostaa ja jännittää. En oo maistanut aikaisemmin. Yksi huikka. Mä pakko sanoa, että mun
West Coast IPA-kokemus on mulla totta kai laaja kokemus, mutta semmoista, mistä mä nautin, on esimerkiksi Cloudwaterin West Coastit. Sitten totta kai Pliny. Pliny mä oon juonut paljon, ja se on ehkä West Coast IPA, mitä mä oon juonut eniten. Ja okei, tosi elitististä, että on juonut Plinyt ja Elderia eniten, mutta näin on vaan käynyt. Kiitos hyvien ystävieni ja reissujeni. Ja niissä kaikissa on semmoinen hedelmäinen raikkaus. Se ei ole niinkään sitä pihkasta mäntysyyttä, vaikka se on siellä kyllä, mutta se ei ole niinku pääosassa. Löydät ne helposti, mutta enemmänkin se on nimenomaan semmoista hedelmäistä. Ja se katkero on semmoinen niinku pehmeä, koko matkan katkero. Kun sä juot enemmän, niin se ei kerro ihan hirveästi, mutta se silti on selkeästi siellä. Se balanssi on jotenkin aivan älytön siinä. Tää on katkera. En mä tiedä. Tää on ehkä mulle vähän liian katkera. On tää nyt esimerkiksi katkerampi Pliny the Elder. Selkeästi, ainakin tähän suuhun. Tää on niinku hyvää, mut vaikee. 2.5/4. Sieltä se tulee. Maku. IPA. Se aito. Alkuperäinen. 7.3%. Sehän on melkein jo tupla IPA. Ja maku vaan tuli tällä ulos silleen, että tää on niiden IPA. Ja edelleenkin sama IPA. Ja nyt on niinku, nyt on vanhaa koulukuntaa kyllä. Nyt on, kattakaa miten punertava tää on. Punertava, kirkas. En usko, että mä tuun ihan hirveästi tykkäämään tästä, mutta mä arvostan tätä olutta. Se on tosi monen klassikon kanssa, ja tää nimenomaan on klassikko, tää on kotimainen IPA-klassikko, ehdottomasti. Mut monesti se on just niin, että arvostan, mut en jois. Yks huikka. Kaikki tietää säännöt. Jos joku olisi silleen, että hei, Herkki, että mä haluaisin opetella tykkää bissestä, että mä en ole hirveästi vielä maistanut, että mistä kautta siis aloittaa. Mä voin sanoa, että tää tai Plevna Siberia, niin se ei olisi, mitä mä sanoisin, vaan nää on ehkä semmoista, että mä antaisin nää niille, jos mä haluaisin, niin ei enää ikinä juo bissejä. Se ei tarkoita, että ne on huonoja oluita, vaan nää on haastavia oluita. Tää on maltainen, tosi vahvasti humaloitu, nimenomaan tosi vahvasti katkero humaloitu. Paksu runko on hyvä, lämmittää kuin takka tuli, sanotaan Antepissa. Teemu Bönthöö varmasti tykkää tästä oluesta, niin kuin Plevnan Siberiastakin. Mitäköhän mä nyt sanoisin? Siis mun maulle tää on 1/4. Tän kulttiasema on 4/4. Ja on tää nyt IPAa, tuoretta IPAa. Oh, tää on vaan niin överi, mut siis samaan aikaan just sitä, mitä sen pitääkin olla. 2/4. Anteeks maku, 2/4. Eli puolet. 14 olutta takana. 18 yhteensä, 4 jäljellä. Ja Imperial Stoutit mä jätin viimeiseksi. 2 Barrel Age Imperial Stoutia tulossa. Maku Brewing. Musta vehnä 5.4%. Mitä mä nyt sanoisin? En oo kyllä siis montaa mustaa vehnää juonut. Mikä tän oluttyylin nimi muuten on? Wheat Beer Other. Niin tää ei ehkä oo mikään semmonen klassinen oluttyyli. Marraskuun nieltyä kaiken valon makun maalikkoveljet paneutuvat oluenpanon mysteeriin ristikiven muurien varjossa, missä musta vehnä sai syntynsä. Kaipuustamme hyrelvän pehmeän makunautintoon. Tumma pehmeä olut. Mä en tiedä mitä odottaa, mutta 2 asiaa, mitkä ei näillä prosenteilla ainakaan toimi yleensä mulle ollenkaan. Yks huikka, kaikki tietää säännöt. Okei, sokkona mä en tunnista, että tää on tumma. Mä silmät kiittää, vaan banaaninen vehnä. Mut siis, ei tää on mun bisse ollenkaan. Tää on maltaisempi vehnäolut, ja kuten on sanonut, mä en tykkää vehnäoluista. Enkä matala prosenttista tummista, niin 1.5/4. Kolmanneksi viimeisenä, mutta ei kolmanneksi vähäisimpänä. Tai eihän minä tiedä, voihan tää olla. Milki IPA. Ja siis, mitä ihmettä? Mä yllätyin. Tässä on oikeesti laktoosia. Tämä on Milkshake IPA Antaptissa. Niinku Milki IPA, joo. Mut en mä jotenkin osannut silti arvata. Täällä puhutaan linnunradoista ja perseideistä ja meteoriiteista ja jälleen kerran ristikivestä. Ja sitten sanotaan, että on laktoosin pehmennämä aromikkuus. 5.3-pinnanen Milkshake IPA, joka on suht kirkas. Nyt testataan. Yks huikka, kaikki tietä sen. Non vegan. Pehmentää, puhdas. Tämmönen vähän old schoolimpi katkero meininki pohja. Ei nyt katkeroinen, mutta siis silti tommonen pihkasempi body, missä on sit se laktoosi. Aika harvoin juo milkshake-ipoja, missä se laktoosi oikeesti olisi kiva. Tässä se ei ole todellakaan mitenkään hyökkää päälle. Se tulee tosi kevyesti. Ihan silleen raikas. Joo, siis tää on itse asiassa yllättävän hyvää. Paperilla kuulostaa pahalta ja kun tää väri on vielä tämmönen kirkas. Hyvä ja come on. Yksi parhaita ipoja kyllä tänään, koska tää ei ole niin katkera, tää on hedelmäinen. Ja sit tässä on yllättävä balanssi sen takia, että kun se ei käännä sitä ylikypsäksi hedelmäksi, vaan se makeus pieni tulee niin kuin sen laktoosin kautta, mikä ei kuitenkaan maistu laktoosilta, niin erittäin hyvää. Mä annan tälle 3/4. Tää on
yllättävä kaveri. Viimeisiä viedään, mutta kruunun jalokivethän on jätetty viimeiseksi. Kaunis kultainen folioprintti tölkissä. Kaksi Imperial Stouttia loppuun, koska vielähän ei ole juotu tarpeeksi. Imperial Stout, PX Malaga Cask. Ilmeisesti tämä on Pedro Jimenez Rypäle viinitynnyrissä kypsytty Imperial Stout. Tässä on mulle monta red flagia, valitettavasti. Viinitynnyri kypsytetty Imperial Stout. Harvoin tuo paksuutta runkoon ja semmoisia makuja, mistä minä arvostan Imperial Stoutissa, mutta eihän sitä koskaan tiedä. Musta kun mikä, vaahto on kaunis. Bla bla bla, nämä on puhuttu jo monesti. Pahteinen. Mua pelottaa, että nämä makun stoutit on mulle liian kuivia. Mä oon puhunut näistä edellisissä videoissa, mä tykkään, kun siellä on pieni makeus tasapainottamassa. Ei mitään super pastry meininkiä, vaan siis makeus. Kuiva Imperial Stout harvoin on hyvää, varsinkaan katkera, mutta semmoinen balanssi pitää olla. Niin kuin kaikessa olisi olla balanssi. Yksi huikka, kaikki tietä säännöt. Parempaa kuin mä ajattelin. Kuivuus ei mitenkään käy päälle. Tämä on siis tosi paahteinen, ehkä se on se ongelma. Tynnyristä tulee ilmeisesti tuommoista keveyttä. Se on ihan siis on ihan miellyttävä maku. Mä jotenkin säikähin, että tässä voisi olla epämiellyttävä maku. Mä yhdistin tätä sherryyn, mutta ilmeisesti tämä ei ole sherryä, vaikka Pedro Jimenez on yleensä sherrys käytetty rypäin laji. Tämä on malagaviini, ja mä en ole ihan varmaan malagaviini, koska en ole viiniasiantuntija, mutta ainakaan tämä ei puhuta sherrystä. Ihan jees! Tavallaan lähtökohta oli, että mä en tykkää tästä, mutta en mä nyt vihaa tätä, ja sehän on tärkeintä. Arvostan, mä annan tälle 2,5/4. Parempi kuin keskiverto. Tämä silti on niinku semmonen Imperial Stout, mistä mä tykkään. Ja nyt. Nyt. The Holy Grail of Beer. Bourbon Barrel Aged Imperial Stout. Ei oikeastaan pyhempää, tai ei silleen pyhää, koska tällähän voi mennä mihin suuntaan tahansa. Mutta varsinkin kun on maustamaton. Bourbon Barrel Aged Imperial Stout. Niin pelataan kovilla ja ei leikitä, vaan nyt erotetaan jyvät akanoista. Oluen kuninkuuslaji, pilssi, on oluen kuninkuuslaji, mutta Bourbon Barrel Aged Imperial Stout on vielä enemmän. Vähän jännittää itse asiassa, vähän jännittää. 29 reitingiä on täptissä, ei ole kauhean moni vielä juonut tätä. 9,1% on pelottavaa, koska varmaan sille on joku syy, mutta Suomessa kun saisi myydä panimoltakin 12 pinnan asti ulos ja yleensä 9 ja 12 pinnan välillä on oikeasti todella iso ero. En tiedä, kiinnostaisi tietää, miksi tämä on vaan 9. Bourbon barrel, en tiedä minkä bourbon, mutta toivotaan, että sieltä tulee sitä bourbonia ja vaniljaa ja kaikkea sitä ihanaa. Väri on täydellinen, pitch black, vaahto on kaunis ja kestävä. Se on tässä mun hetken seissyt, kun mä oon jännittänyt tätä hetkeä. Tässä ratkaistaan niin paljon. Yksikään olut ei ole saanut tosi huonoa arvosanaa, yksikään ei ole saanut parasta arvosanaa. Tässä on potentiaalia parhaaseen, ei huonoon vaan, koska usko, että nyt on huono olut. Otetaan nenä. Yrittää paljon samaa ton äskeisen kanssa itse asiassa. Yksi huikka, kaikki teidän säännöt. Oh, no on tää nyt paljon parempi kuin toi äskeinen. Wow. Tää ei oo rutikuiva, mikä on ihanaa. Mä en niinku ihan hirveesti edes toisi tähän makeutta lisää. Et se on niinku aika balanssissa itse asiassa. Mut makujen yhtenäinen keveys on vähän ongelma. Tynnyri ei tuu mitenkään liikaa, mä kyllä tajuun, että se on siellä, mutta se ei tuu mitenkään liikaa. Mut sit se mallaspohjakin. Ehkä se on vaan se 9%, joka tekee sitä kevyen. Mut maut itsessään tässä on niinku kohillaan. Vähän tulee sitä vaniljaisuutta. Semmosta pientä siirappisuutta. Joo. On hyvää. Tehkää 12 pinnainen, please. En mä tiedä, mikä bourbon tynnyri tässä on, mutta muistakaa, että tynnyreissä tärkeintä on tuoreus. Pitää olla ihan tuore tynnyri, että sä saat sinne aromi, mitä sä haluut. Ei oo kerrottu kauanko tää on ollut tynnyrissä. Nyt mä mietin, että maistaisinko mä sokkona, että tää on tynnyrissä. En välttämättä, mutta ehkä sen takia, koska se ei vaan niinku muiltakaan maulta kauhean vahva, niin sit se kyllä tulee sieltä. Vähän niinku jään kaipaa vähän niinku lisää kaikkea. Ja sit varmaan jos siinä olisi lisää kaikkea, niin sit se kaipaisi pienen makeuden siihen lisäksi, mutta tämmöisenä 9-pinnasena sipperinä ei kaipaa mun mielestä saa makeutta, että siinä ollaan hyvä. Kävin kurkkaamassa makun sivulta, mitä oluet maksavat heille, niin tosi monet on 2,5 €, joka on halpaa, mutta Bourbon Bay oli kyllä 8 €. Mennään aika rajoilla kyllä, pikkutölkki 8 €. Kyllä mä suosittelen maistamaan, jakamaan ehkä friendien kanssa, mutta mä annan tälle 3,5. Makua on nyt käyty läpi. Se oli oikeastaan just sitä, mitä mä odotinkin, vaikka mä en ollut pitkään aikaan juonut mitään, että tekeminen on kohillaan. Ei ollut yhtään pahaa olutta tai mitenkään viallista olutta. Oli vaan tämmöselle hyvän päädyn smoothie sour, neipa, paahtokarkki, Imperiasta harrastajalle, niin ehkä silleen yllätyksettömiä.
Se on varmaan se ongelma, että semmoinen syvän päädyn harrastuspotentiaali näissä ei ehkä oo, mutta sitten taas semmoista arkisempaa juomispotentiaaliahan näissä on vaikka kuinka paljon. Koska kaupassakin nämä on tosi järkevä hintaisia panimoilla, vitsi, 2,5 euroa törkki, 3,5 euroa törkki. Se ei ole kauheasti rahaa niin kuin tämmöisestä oluesta. Jos saa bulkkilageri eurolla ja saat makun 2,5 eurolla, niin ota maku. Kiitos Makulle, että sponssasitte nämä visset. Kiitos katsojille siitä, kun olitte täällä. Muistakaa, he tukee paikallisia panimoita, varsinkin jos ne tekee bissejä, joista tykkäät. En nyt kansi väkisin ostaa oluttoja, jos ei maistu. Kuten mä sanon, niin on tavallaan kaksi eri kategoriaa oluista. Että on tämä niin kuin hyperpaikalliset oluet, tuetaan lähipanimoita, varsinkin jos sun pääkaupunkiseudun, niin täällä on ihan mielettömiä niin kuin Olarin panimoja, Coolheadin ja totta kai Pienbrewin ja Salama ja Etko ja näitä on vaikka mitä. Todella laadukkaita, hyviä panimoita. Ja sitten on tää tämmönen niin kuin kokemuksien hakeminen, eli sit kun ostetaan ulkomailta, niin ostetaan mahdollisimman hyvää. Ja sille ei ole sit niin väliä, että mistä asti se tulee, kunhan se vaan on uudenlainen kokemus ja mielenkiintoisia makuja ja jotain tosi jännää, niin on tosi tärkeää tukea niitä paikallisia, mutta sitten kun haluaa jotain lisää, niin muistakaa silloinkin tukea paikallisia. Kyllä mä oon aika varma siitä, että Pienshop on yksi semmoinen paikka, että aika harvasta paikasta löytyy niin kuin mielenkiintoisempia jenkkibissejä ja eurooppabissejä. Niin kaikki tuki, mitä vaan saadaan, otetaan vastaan. Kiitos tosi paljon, ollaan pieni firma, joka tarvii apua näinä tiukkoina aikoina. Totta kai Pienbrewpubista saa hyvät pizzat ja siellä on aina meidän omia bissejä hanassa ja jääkaapissa siellä kaikkea jänniä herkkuja. Kiitos hei kaikille tuesta jo nyt ja jatkossakin ja tehdään tätä yhdessä. Ja mahtavaa, kun olette jaksanut katsoa näitä videoita ja saatte edelleenkin ehdottaa tonne alas, että mikä panimo tulee seuraavaksi, koska nyt ei itse asiassa ole edes jonossa ketään. Jotenka sieltä voi tulla joku jokeri seuraavaksi. Kiitos kaikille katsojille jälleen kerran. Jos teillä on frendejä, jotka tykkää bissestä, niin linkkaa edes yhdelle tää eteenpäin. Se jee saa levittämään kotimaisten panimoiden ilosanomaa. Ja nähdään taas ensi kerralla. Moikka!